Hyvät saavutus, mikä meni siellä. Mun nimeni on Kepriis, tervetuloa uudelleen mukaan pari tänään pelata Fortnite Battle Royale peliä. Squadissa on tänään Lossi ja Finlandia oli taas jälleen kerran. Mitä meininkiä, mikä meininki äijät? Moi. What's up? Voitaisit vähän puhua jotain, bro. En mä jaksa kukaan itse pöpiskellä, tiedätkö täällä. Mut ennen sitä kun... Ennen kuin te puhutte mitään, mä haluan sanoa mun katsojen yhden jutun. Meillä on kohta 20 000 tilaajaa. Ja jos et ole vielä käyttänyt mun itemsun koodi, niin se ei maksa mitään, okei? Jos sä oot jotenkin tukee mua, niin käytä tota. It's free, you know what I'm saying, baby? Yes, sir! No nyt voitte puhua. Ja lol, tuhat likee pitää saada tähän videoon, joten mä luotan teihin. Noni, mitä? Puhukaa rohkeasti vaan nytten. Nyt saatte luvan. Mulla on vähän huono ländi, mä menen tänne ylös. Sä menet aina sinne ylös, älä sano, että sulla on huono ländi. Sä menet aina sinne ylös. Mulla on huono ländi. Pidä nyt sen, bro! Shut up, baby! Oh my god. Riko chestin, gas plan broda. Mut miten teille kaikille menee? Toivottavasti teille kaikille menee hyvin. Mulla menee ihan okosti. Tänään kuvataan muutama video stokki, että me saadaan teille niin paljon matskua pois kuin mahdollista. Eikö niin, pojat? Kyllä vain. Yes sir, baby. Bro, mulla on vaan niinku AK ja tälleen. Ei se niinku oikeestaan niinku tunnu hyvältä, että mulla pelkästään... Moderni talossa on yksi äijä. Mulla on täällä pari mini atakantu tänne. Pari äijä siinä on. Mulla on pari mini atakantu tänne, bro. Eiks mä oo sun se oikee veli? Tos oot... Missä mun minit, bro? No kun se oli lähin. Älä sä puske. Lähin? No niin, okei. Okay. En mä puske, bro, karata. Jos tulee joku... Aha, joka antoi mulle äsken. Missä ne on? Ah, no on täällä, keskellä, ei oo kauaa. Check this out, boom. Pam. Pam. Headshot. I'm pushing. Push. Atakantu. Ei oo matku, mennä. Pusku päin, mennä, mäkitun. Mennä. Ne revaa tässä. Aaaa, mä oon hotdogis. Täällä kämpäs on yks äijä. Mä heitin tän, easy. Auttakaa. Joo, mulle pumppuu. Ulos. Mä saan sen ihan, se on lovitokki. Tuppaus tuu alas, hyvä. Mä pusken sitä. Mä sain yhden. Jesus, no chat, baby. Bro, tuho squadi taas holleil, bro. I don't play with you, okei? Okay? I don't play with you. Tässä vaiheessa, jos et vielä laittanut likee tai käyttänyt mun koodia, niin nyt on hyvä aika, okei? Okay? Nyt mennään luutetaan chillisti, sit mennään katsomaan, minkä tiltis on, okei? Okay? Mulla on pari mini. Mulla on 4 mini. Jatkakaa. Rohkeasti, bro. Mulla on metkit käy nopeisen. Yes sir! Tuntuu hyvältä olla täällä Musta tuntuu niinku... SMG muuten? SMG ei oo kyllä löytynyt. Mäkin tarvitsen. Mänäkin tarvii, you know. Mänäkin. Yes sir, meillä katsoa mikä meininki muualla on. Mä en usko, että noit muut kämppi on muuten luotettu, mä en oo ihan varma. Tossa on vending machine. Sinistä campfire löytyy. SMGtä löytyy. That's what I'm gonna take. Mikä tää ääni oli? Chatti? Eiku siis katsojat? Mikä toi ääni oli? Chatti. Mora, minä olin... Rauta mun palle, ei. Onks se läijä? Silleen hauskaa, älkää menkö vielä, mä luutan tän kämpänopin vielä. Silleen hauskaa, että täällä on niinku silenced, niinku... Mikä tää on suomeksi? Hiljennetyt aseet, mutta kuuluu kuitenkin yhtä lailla kuin mu... Oh my god! Kultainen pumppu, bro, tää on voittopeli. Just so you know, baby. Yes, sir! Tänään me ollaan pelattu näitten poikien kanssa tosi aggressiivisesti. Ja me tullaan jatkamaan sitä meininkiä. Meininkiä tullaan jatkamaan. Muistit se mitä sä teit viimeks mulle? Mitä mä tein? Sä et tee mitään nyt. Jengi puhelin soi. Joku mua ammuttiin jostain. No te ootte aika kaukana, mä yritän nyt tulla sinne päin. Uno momento äijät, uno momento. Onks sää rihtee vielä? Mis ne on? Tää on lovi, mä käyn hakee.
Venätkö? Olo, holo, holo, bro. Lovi, movi, bro. Yks headshot, se on siinä, bro. You duck down, broda. Ammu, se ehkä se otas mennäkin. Ammu, jatkaa. Täällä minä vaan chillaan, okei. Okay. jatkaa, ettei se verestä. Älkää, please, kuolka. Joo, hyvä. GG's. Nyt pääsee vetää sit slurppiin. GG's nyt chat, baby. Yes, sir, baby. Ooh, baby. Mulla on 0 tappoa vieläkin. Mulla on 2 tappoa. Ihan ok alku. Mut 51 ei vielä jäljellä. Mulla on 3 metkittä. Joo. Niin, et päästään hyvin. Oh my god, heitä metkit. Mist sua ammuttiin? Täällä metkittä. Kuka ampuu mun frendei? Mä näen. Kaks tässä osuttu yhteen. Varkaat tossa niinku iistiskin äijii. Jatkakaa ampumista. Headshot. Oota, älkää vielä pusketko. Mä annan toiselle vielä headru. Pärin vaan. Eiku mä hiilaan. Miten mä en osunut tuohon äijää? No niin korkeaa. Pitää antako sen nostaa sen frendi? Joo, ei. Ihan kuin tässä iistiskin olisi ollut jengi muuten. Puskupäivä. Menkää te, mä yritän saada sen tästä. Knockdown yks. Hyvä. Vika vielä. Se on täällä. Kuoli kuin Mäkkärin dippibroidit. Kova äijä. Nokke taas tässä vaiheessa, jos et ole vielä käyttänyt. Itse asiassa koodi tai tilannut mun kanavaa, niin nyt on hyvä aika. Bro, snipu olisi erittäin kava. Kela, mä olen saanut. Ota. Tuntuu hyvältä olla. Tarvitsetko matsku, mulla on 1000 tiiltä? Joo, just, mulla ei ole mitään. 0 matskua. No, sulla on 0 tappoa. Ota tässä vähän. No, se revas. Mon tappo teillä on? Meillä on 8 tappoa yhteen syvä. Tästä on hyvin helppo taas 20 pommi tulossa. Tän pelin jälkeen metsi joutuu lähtiä. Ei mitään hätää, bro. Odotaan nape yks voittaa, sun on sit siinä. Okei, broidi. Hei, alue tulee silleen, just so you know. Just so you know, bro. Nyt mulla on kultainen snippu kädessä. Ooo, tuntuu hyvältä olla täällä, babet. Nyt menti kyllä väärä nappi. Okei, tuolla droppi voidaan hakea sen nopee. Real quick, matkan varrella. Sit voidaan mennä kattoo Dustyä tänne päin. Tänne, täällä on campfire. Joo, kerro. Mä en tiedä, onko se alueella. Oh. Oh. GG's in the chat, tää squadi Suomen yks parhaimmista. Okei. Okay. Okei, okay, bre. Mennään haetaan. Chilli? Joo. No hei mullakaan. Mitä tää juotta siellä? Juokaa mullekin jotain. Mä käännettiin, hei täällä on kaks tota. Tarvitseks jotain ammo tai jotain, broidit? Mä en tarvi mitään. Do you need something? Missä droppi on? Mä hakeen droppin. Mä tarvin shield, mä käyn hakemaan. Mulla on pari merkittiä tänne. Mulla on 2 mimppiä. Eli mini. Siis tää bovi, mä en osannut käyttää niinku viikkoista. Nykyään mine, kun mä osaan käyttää, vitsi tää on ihana. Mitä menee? Mulla on minei. Okei. Mennä haista jotain, you know. Täällä on chugi chillisti. Safkaa se bro, viimeistä päivää, okei. Okay. Onks se iso pottu? Anna mulle, mulla puuttuu 14. Hää, perpääki! Shut up, baby! Shut up! Oi vitsi, tää... Täällä on näijä. Mulla on takaa rakentaminen. Eiku siis. Aika bam. Tää on hyvin pelaaja, mut silleen rocket launcher bro. Onko niinku tosissas? Hello, broda! Sä saatte ne. Se on lovi, se on lovi, bro. Joo, tää on easy. No niin hyvä, 40 chugi bro, safkatkaa. Mä saan ison putun, ei mitään hätää. Mä otan äärettä. Rocket launcher, ota rohkeesti. Haluut sieltä. Mulla on 8 rockettia, jos te haluatte ottaa ton. Joo, mä voin ottaa. Ota. Mikä toi ääni oli? Kuka toi heitti? Minä vahingossa. Tää on rocketti. Bro, älä tee tollasi juttu, okei, minä menen paniikkiin. Täällä on bakke... Heitikää rocketti? Tässä on 8. Mulla on launchpadin yksi kappale, että ottakaa toi chugi kantoon, mulla on yksi mini kannossa. Jos tällöin minä voin ottaa ne kantoon. Mä otin chugin. No niin mennään nyt alueessa. Rohkeasti. Tää oli jossain lähde, mä en tiedä missä on. No. Ah joo.
Juu. Se vika ja mä en oikein tiedä miten mä en saanut sitä äijää. Se oli silleen aika bambin näköinen. Mulla on edelleen nolla tappoa, jos mä otan nolla tappoa pelimänä. mulla on 3 metkittiä. Uff. Okei, bro, nyt ei ainakaan kuolla siihen nähtää. Alue on skidi kaukana ja se tuu se... Chuk-chuk-tinks, broda. Jug. Lennäkää erittäin hyvin pitkälle sitten äijät. Voidaan käy auto tuolta? Onks siellä auto? Ei oo. Niin vaan. Hei, täällä on käyty just äsken. Okei, te voitte ottaa tuonne auton. Tupakke. Tossa. Mä en vaan tekan taas. Terve, mitä äijä? Pois. Täällä on heti äijä, Tässä nää bammin näkösi. Bammin näkösi, mennään. Oh shit, no olen päällä tällä hetkellä. Tänne tulee 4 äijä. Lähtekää pois. Mä lähden pois. Me ylhäällä aie varokaa sitten. Vaikka älä keskity noihin kauempana oleviin. No ne kuoli täältä. Mun on pakko hiilaa, mä jään tänne. Hiila. Onko se chugi vielä? No. Mä en tiedä, onko me yläpuolelle ketään, vaikka rikotaan tää. Joo, siellä oli äijä. Se kuoli. Uff, mitä luuttiin ylhäällä. Skipata, ei tarvita luuttiin. Tuolla on äijä. Vittu, toi sniper kyllä olisi. Sori. Miksi kirjoit, bro? Älä tee tollasia enää ikinä, okei? Okay? Älä enää ikinä tee tollasia juttuja. Mennään aulille päin, Loki. Pikkuhiljaa. Tässä on joku. Asot siellä atakan, bro, älä kuole. Mulla on kyllä lanskut, jos on sun hätä. Bambi. Hyvä. Kohta kuuluu tit. Uff, joku revatti. Joo, se on se kerätä tapoin. Älä. Noni, otetaan. Älä, äijä vaan haluu tappaa, bro. Täällä. Eikä tappaa, bro, pakko. Lovi. Very low. Tuu atakanen luoksi. Very low. Me on takana, very low. Ne taistelee, bro, tappoi. Ei meillä oo kiire alueessa, mennään vaan nappaa. Niin munkin mielestä. Te sekoitte mun pään, bro. Totta kai me ollaan pusku äijä, okei? On tos. Joo, täälläkin on. Meillä on, missä ne on siellä? Tos, 2 äijää. Erittäin huu, niitä on 3. Atakan varo, bro. Älä hyppää vielä, hyvä. Anna raketti, me tullaan. Me ollaan täällä. Yksi on kunnäkis. GG's in the chat. Ylhäällä. Tää ei jotenkin yrittää estää mua. Kuoli. Joo, hyvä. Mä tarvin hiiliä pakke. Hei, mennään päälle. Tulkaa. Mennään alueelle päin. Koska täällä on heti 2 jää. Skipatkaa ne. Täällä on pikku reili. Leiri. Tää on pikku leiri. Mä tarvin minei. Ei mulla ei minei. Onks sun minä takaa? No. Tuu pois sieltä, mitä sä teet siellä? Hyvä näin, mä oon lähellä, ota easy. Meillä on ihan ok se tappa, mulla on 7 tappaa, mulla on alueella. Mä menen Atakanin luo, tuu sä tänne itseasiassa. Heittäkää rakettei sit. Joo. Tuotakaan. Heitä minne.
Mitä raketteja? Ei oo. Bakalla siellä on. Okay. Mä en kerran luuttaa niitä äijin, oli aika silleen... Mulla on 12 rokettia. Tuntui hyvältä olla täällä, baby. Kuka saa ampua mun frendejä, bro? Uff, jos toi tuli. Pusku nuo bambeja, skidibambeja jäi. Varokana ei aina. Täs. Mä pusken, ampukaa ylhäältä, nyt. Osui takke. Yks knockdown. Bakkes on täällä, Bakkes on eikö attakaa sun alla. Mä hakemaan. GG's in the chat, baby. Vitsi, joku snippu. Tänne tulee kokonaiskuori tulee. Bro, mä kuolin, sori. Anto, checkel headshot. Oh my god. Niin, checkel headshot. Bakke, we got this, baby. Jos te saat jollain tavalla revattumaan, se on moni onni. Bro, ei näe niistä hyviä pelaajia, näe hyviä pelaajia ees. Matki, tuutko? Minun kyrbängi limoni. Yks on knock, mä bura puskee, mulla on blokkeja aina armoja. Älä puske, oota. Mulla ei matsku. Anna puskee. Onks sul minee? Ei oo minee, mulla on medkit. Okei, okay, heitä. Me auttaa heti. Ota. Mä sain sen. Hyvä. Mä tarvin matku, älä katka matku. Ota. Vitsi, eiks täällä oo matku yhtään, bro? No niin hyvä. Mulla on matku, mulla on tää tuota, ota tää 800. Se on vika ajatyli. Joo, tuottaa täältä matku. Missä on? Dokke, miten sä missasit? Mikä toi flippi oli, Dokke? Oh my god, Dokke. GG, se näin yks äijä, tää oli täs baby, mikä peli taas takana, oh my lord. Mä näen sen äijän. Check this out, boom, pam, pam, barabap, boom. Pow, ai vitsi. Missä? Sä oot suolella bambi. Onks siellä matsku, heittäkää Lossi heitä Bakkeen matskuun mulle vähän. Mä heitin. Kuinka monta mun pitää oikein heittää? Trapätään se, jos te voitte. Mä haluun sen. Joo, mulla on 5 trappia. Onks se siellä? Terve. Terve meno. Bakke häiritsi sitä mannaselle herun. Mä trappaan. Look at this dude. Look at this marasaka dude, broda. Se on 95 HP. Bakke sä saat sen. I'll trust you, baby. Yes, sir! 22 tappua, nyt tää meni paremmin. Tuntuu hyvältä olla täällä päin. Tässä vaiheessa, jos et vielä tilaa mun kanavaa, niin tilaa mun kanavaa, se on ilmaista, laita ilmoitukset päälle, saat VIP-kutsumus striimeihin. Ja käytä tätä koodia, kiitos näille äijille, käykää katsoa Bakken kanavan, los, joku tollanen linkkaa tuonne alas, se olisi peace and out, Bakke taas, yes sir! Peace!